oikein paljon tervetuloa hyvin pitkästä aikaa uuden Tanden futisuutisvideon pariin. Jos mä puhun tänään vähän oudosti, se johtuu siitä, että mä en oo pitkään aikaan puhunut kameralle, joten tää oikeesti, tää tuntuu jotenkin todella oudolta. Tänään tullaan puhumaan Mestarien liigan lohkoarvonnoista, me tehdään live-reaktio niihin, nimittäin mä en oo niitä vielä ollenkaan kattonut. Mä oon tosiaan ollut 2 viikkoa nyt reissussa, joten mä oon aika pihalla, että mitä jalkapallossa tapahtuu, mutta heti ensimmäisenä haluan puhua hieman Mohamed Salahin tilanteesta, eli tosiaan 31-vuotias egyptiläinen, ainakin toistaiseksi Liverpoolin laitahyökkääjä. Mitä hänelle kuuluu ja missä hän tulee huomenna pelaamaan? Siinä tapauksessa puhun huomisesta, koska tänään tosiaan on siirtoikkunan deadline day ja saudi-arabialaisseura Al-Ittihad on hyvin kiinnostunut Salahista. Se on ollut tässä noin jonkin aikaa jo tiedossa, ja tänään on viimeinen sauma, kun Al-Ittihad voi oikeasti tehdä jonkinnäköisen suuren tarjouksen Salahista. Tosiaan Salahan teki viime kesänä uuden jatkodiilin Liverpoolin kanssa, joten siinä mielessä Ittihadin pitää maksaa joku ihan kohtuullinen siirtosumma, jotta Salah voi Saudi-Arabiaan siirtyä, mutta ilmeisesti henkilökohtaiset ehdot Salah on jo hyväksynyt, eli siinä mielessä hän on valmis siirtymään pois Valioliigasta. Ja tälleen taas musta tää kuulostaa vähän surulliselta, nimittäin Salahki kuitenkin on edelleen erittäin hyvä pelaaja ja ehdottomasti ehkä jopa se paras pelaaja Liverpoolille, ja nyt se menisi tonne Saudi-Arabiaan vähän niin kuin jäähdytteleen 31-vuotiaana, niin se kuulostaa musta huonolta ratkaisulta. Toki, jos mietitään rahallisesti, niin siinä mielessä Salahin kannattaa siirtyä, nimittäin tällä hetkellä Saudi-Arabian parhaiten palkatut pelaajat on totta kai Cristiano Ronaldo, Al-Nassr sekä Karim Benzema Al-Ittihad. Molemmat tienaavat noin 200 miljoonaa euroa kaudessa, ja ilmeisesti Ittihad suunnittelee tekevänsä semmoista noin 250 miljoonan euron diiliä Salahille, eli Salahista tulisi näin kaikkien aikojen parhaiten palkattu urheilija tällä hetkellä, koska Ronaldo ja Benzema tosiaan ei ole mitään muuta lajia maailmassa, joissa palkat olisi yhtä suuria kuin jalkapallossa. Ja nyt kun Saudi-Arabia on tullut tavallaan niin kuin kehiin mukaan, niin ne palkat on vaan nousseet ihan älyttömästi. Jürgen Klopp on kiistänyt sen, että Salah haluaisi siirtyä. Klopp on myös sanonut, että Al-Ittihad ei ole tehnyt minkäännäköistä virallista tarjousta Salahista, joten se taas puoltaa sen puolesta, että Salah ei välttämättä siirry. Mutta niin kuin sanoin tänään, tämä päivä on aikaa tehdä lopullinen tarjous Salahista, ja vielä tilanne voi todellakin muuttua. Sitten hypätään, jatketaan vähän samaa aihetta, eli puhutaan Saudi-Arabiasta siinä mielessä, että tosiaan tuossa jokunen aika sitten Capri Veiga, hyvin lupaava espanjalainen Celta Vigon pelaaja, tai siis ex-pelaaja, nimittäin hän siirtyi pois Celta Vigosta. Hän oli äärimmäisen hyvä viime kaudella Celta Vigon paidassa. Häntä huhuttiin muun muassa suuriin Englannin valioliigajengeihin, Chelseahin, Manchester Unitediin, vaikka mihin, mutta lopulta saudi-arabialainen Al-Ahli maksoi Capri Veigan 40 miljoonan euron ulosostohinnan ja sai tämän nuorukaisen itselleen. Tässä totta kai Capri Veiga oli isossa roolissa tämän diilin tavallaan niin kuin päätyttyä tavallaan niin kuin Saudi-Arabiaan, koska Veigahan olisi voinut puhtaasti vaan kieltäytyä, mutta hän halusi siirtyä, ja totta kai se suurin motiivi tässäkin siirrossa on raha, eli Capri Veiga tulee hyvin nuorempana muun muassa kuin minä pelaamaan Saudi-Arabiassa ja tienaamaan aivan käsittämättömät summat rahaa. Ja tästä on muun muassa Toni Kroos suivaantunut aika paljon, eli kun Capri Veiga tämä diili varmistui, niin Fabrizio Romanon julkaisuun Toni Kroos oli kommentoinut, että embarrassing, eli häpeä
häpeällistä. Ja Toni Kroos on muutenkin ollut tässä aika äänekäs tästä Saudi-Arabian noususta jalkapallon huipulle. Eli Toni Kroos on kritisoinut kaikkia nuoria ja parhaassa peliässään olevia pelaajia, jotka päättävät siirtyä rahan perässä Saudi-Arabiaan. Toni Kroos muun muassa mainitsi, että nämä pelaajat, jotka sinne päättävät siirtyä, taistelevat jalkapalloa vastaan ja haluavat vain rahaa. Eli selvä on se, että se ainakin tällä hetkellä se jalkapallon tavallaan kruunu on Euroopassa, mutta se raha pyörii tällä hetkellä Saudi-Arabiassa. Eli jos sä poistut hyvässä peliässä pois Euroopasta, niin siinä tapauksessa valitset rahan. Se oli kaiketi Toni Kroosin pointti, ja ihan oikeassahan Kroos on. Hän puhuu ehkä vähän lempeämmin näistä iäkkäämmistä pelaajista, kuten Ronaldosta, jotka ovat myös halunneet siirtyä Saudi-Arabian rahan perässä, koska he ovat tavallaan niin kuin todistaneet tasonsa jo Euroopassa ja tehneet kaiken jalkapalloilun puolesta, joten siinä mielessä se ei ole niin väärin uran viimeisellä kausilla tienata vähän sitä rahaakin, mutta ehdottomasti on samaa mieltä näiden Toni Kroosin kommenttien kanssa. Sitten on aika hypätä Mestariliigan lohkoarvontojen pariin, eli niin kuin sanoin, tosiaan arvottiin eilen, mutta en ole niitä vielä katsonut, vaan halusin ne tällä videolla sitten livenä katsoa, että minkälaiset vastustajat sieltä Barcelona tällä kertaa saa. Se olisi, jos nyt tulee Bayern München, niin mä sanon, että Eurooppa-liiga kutsuu kolmannen kerran. Sitten tämän lohkoarvontojen jälkeen meillä on vielä hieman puhuttavaa Saudi-Arabiasta ja Mestariliigasta, mutta mennään siihen ihan kohta. Eli ensimmäinen lohko meillä on A-lohko, ja sieltä löytyy Bayern München, on ensimmäinen joukkue. Toivotaan, että sieltä ei sitä Barsaa tule. Manchester United, FC Kööpenhamina sekä Galatasaray. Okei, eli Saksasta, Englannista, Tanskasta sekä Turkista löytyy joukkueita. Voidaan tehdä myös semmoinen pieni arvio, että missä järjestyksessä tämän lohkon joukkueet tulevat olemaan. Ehdottomasti veikkaan, että Bayern München tulee tämän lohkon viemään. Manchester United, heitetään vähän tämmöistä pientä twistiä. Galatasaray tulee olemaan lohkon toinen, siellä on Icardi kovassa iskussa. Tää nyt on vähän tämmöistä, en mä tiedä, musta tuntuu, että Manchester United sulaa ja tippuu Eurooppa-liigan lohkon kolmantena, ja FC Kööpenhamina on sitten lohkon pohjalla. Lohko B, sieltä löytyy Sevilla, Arsenal, PSV Eindhoven sekä Lens Ranskasta. Eli viime kaudella pahasti sulanut Arsenal valioliigassa tulee kuitenkin, uskon, että tulee hoitamaan tämän lohkon kotiin lohko ykkösenä. Sit on aika paha sanoa, että kuka näistä joukkueista tai mikä näistä joukkueista tulee olemaan lohkon toinen, Sevilla vai PSV vai Lens. Kyllä mä sanon Sevilla toiseksi, PSV kolmanneksi ja Lens sitten. Lensille ei jää minkäännäköistä europelejä tämän lohkon jälkeen. Lohko C. Napoli, Real Madrid, Braga ja Union Berlin. Siellä on mielenkiintoinen Union Berlin, hankkinut juuri Bonucin. Union Berlin hän on tehnyt valtavaa nousua viime kaudet tavallaan Saksan toiseksi korkeimmalta pääsarjatasolta Mestariliigaan, joten sinänsä olisi hienoa nähdä Union Berlin saavuttavan jonkinnäköistä tulosta myös Mestariliigassa, mutta uskon, että Real Madrid lohko ykkösenä menee. Napoli lohko kakkosena, Union Berlin kolmosena, Eurooppa-liiga ja Braga sitten putoaa näistä europeleistä kokonaan. Näin uskon, että tapahtuu. Lohko D, Benfica, Internazionale, FC Salzburg sekä Real Sociedad. No mä yleensä ränkkään La Liga-seuroja aika korkealle, joten siinä mielessä. Mutta mä kyllä tykkään paljon Benficastakin, koska sinne on muun muassa Timaria siirtynyt. Ja muutenkin Benfica on hyvin mielenkiintoinen joukkue, joten mä uskon, että Internazionale tulee tämän lohkon hoitamaan kotiin ykkösenä.
vähitän Benfican toiseksi, Real Sociedad Eurooppa-liigaan ja Salzburg lähtee lentoon kokonaan. Lohko E, Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio sekä Celtic. Atletico Madrid tulee tämän lohkon hoitamaan tyylipuhtaasti. Lazio veikkaan, että yltää toiseksi. Feyenoord kolmas ja Celtic sitten neljäs. Lohko F, Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, AC Milan sekä Newcastle. No ei tarvii hirveästi miettiä, että mikä näistä lohkoista on se kuoleman lohko, nimittäin tää näyttää aika kovalta. Ei tullut mikään helppo reitti Newcastlelle. Ensimmäistä kertaa mestariliigassa pitkään aikaan ja tämmönen kova rykelmä sieltä sitten vastaan. Uskon kuitenkin, että PSG tulee lohko voittamaan ja Newcastle tulee lohko toiseksi. Tässä voi oikeastaan käydä miten vaan. Dortmund voi voittaa lohkoon, AC Milan voi voittaa lohkoon, mutta uskon, että nyt käy niin, että AC Milan päätyy Eurooppa-liigaan ja Dortmund ei jatka europeleissä. Mutta niin kuin sanoin, tämä on varmasti vaikea lohko ennustaa, koska voi olla niin, että PSGkin tippuu kokonaan. Se on täysin mahdollista. Mennään seuraavaan. Lohko G. Manchester City, RB Leipzig, Belgradin punainen tähti ja Young Boys. No, mennään tuossa järjestyksessä. City ykkösenä, viime kauden voittaja, RB Leipzig kakkosena, Belgradin punainen tähti kolmosena ja Young Boys nelosena. Lohko F, viimeinen lohko. Moi naurattaa, kun mä näin tän. FC Barcelona, Porto, Shakhtar Donetsk ja Royal Antwerp. Nyt on pakko sanoa, että jos me nyt tiputaan Eurooppa-liigaan, niin sit on kyllä niinku, sit on niinku häpeällistä. Me ollaan kaksi viime kautta pudottu lohkon kolmansina Eurooppa-liigaan. Nyt on näin niinku paperilla niin helppo lohko, että meidän on pakko päästä jatkoon. Barça, mä uskallan väittää, että Barça ei tuu häviin yhtäkään ottelua tässä lohkossa. Mun mielestä se olisi ihan hyvä tavoite. Barça ykkösenä, Porto kakkosena, Shakhtar kolmosena ja Antwerp nelosena. Se on ihan niinku minimitavoite, sanotaanko näin. Hyvät lohkot, meille semihelppo reitti, mutta jatketaan silti eteenpäin, nimittäin vielä on yksi nopea uutinen. Eli tässä lähiaikoina on pyörinyt myös ilmassa semmoinen ajatus, että nyt kun moni huippupelaaja on tuonne Saudi-Arabiaan siirtynyt, että voisiko saudi-arabialaiset seurat myös päästä pelaamaan Mestariliigaa. Mestariliigahan on siis eurooppalainen kilpailu, se suurin kilpailu huippufutisjoukkueiden välillä, ja totta kai tähän ei ole koskaan päästy mitään muita, ei ole päästetty joukkueita Brasiliasta, Amerikasta, ei mistään, mutta nyt UEFA:n presidentti on puhunut vähän siihen suuntaan, että jonkinnäköisiä isoja muutoksia pitää tehdä, jotta Mestariliiga pysyy tavallaan niin kuin siinä ykköskilpailuna jalkapallossa ja tavallaan semmoisena niin kuin edelleen niin kuin tavallaan niin kuin pysyy voimissaan, ja se välillä tarkoittaa isojakin muutoksia. Mutta nyt hän on ilmeisesti kieltänyt totaalisesti sen, että Saudi-Arabiasta voisi tulla joukkueita tai mistään muualtakaan. Eli hän on sanonut suoraan, että Mestariliiga on vain ja ainoastaan eurooppalaisille joukkueille. Näin esimerkiksi Cristiano Ronaldo ei pysty Al-Nasrin kanssa palaamaan Mestariliigaan. Tai siis eihän Al-Nasr ole ikinä pelannut, mutta Ronaldo on aika paljonkin. Mutta tämä on musta ihan hyvä linjaus, että pidetään homma heti silleen simppelinä, että ei, eurooppalaiset seurat pysyy eurooppalaisina seuroina, Mestariliiga pysyy eurooppalaisena kilpailuna, eikä rahalla. Rahalla ei voi kaikkea saada. Muun muassa paikkaa Mestariliigassa. Se on musta oikein. UEFA:n presidentti keskusteli myös siitä, että voitaisiinko Mestariliigan finaali joskus pelata Amerikassa, eli se on aina pelattu tähän asti eurooppalaisissa kaupungeissa. Hän myös tähän sanoi jyrkän ein, eli Mestariliigan finaalit pysyvät Euroopassa, eivätkä mene Amerikkaan tai minnekään muualle, missä toki varmasti sitä kiinnostusta löytyisi, mutta Eurooppa
eurooppalainen kilpailu on aina eurooppalainen kilpailu, voisiko näin sanoa. Ja itse olen hyvin tyytyväinen ainakin tästä päätöksestä, että nämä saudi-arabialaiset seurat eivät voi tulla. Toki se olisi ollut hienoa nähdä Rolle Mestarien liigassa ja Benzema vielä Mestarien liigassa, mutta ehkä se olisi vähän rikkonut sitä kaavaa. Alustavasti puhuttiin, että nämä olisi tullut tavallaan niin kuin, ei nyt tätä kautta varten, vaan ensi kautta varten, mutta ehkä ihan hyvä näin. No niin, paljon kiitoksia kaikille, jotka jaksoivat tämän hieman sekavan futisuutisvideon katsoa. Tämä oli tosi erikoista puhua pitkästä aikaa, mutta toivottavasti piditte. Nyt se on mun puolesta. Moi!